Tänään on tämän webinaarisarjan ensimmäinen osio, eli osallisuuden teemassa työskentelevät hankkeet, eli sellaiset hankkeet, jotka tekevät työtä kotona lapsia hoitavien vanhempien työelämäosallisuuden parissa. Tämän webinaarin tänään järjestää yhteistyössä kumppanina kotoutumisessa koordinaatiohanke ja nämä niin sanotut kotivanhempihankkeet. Ja minä olen Mertaniemen Ritva ja työskentelen tässä kumppanina kotoutumisessa hankkeessa koordinaattorina, ja minulla on tosiaan nämä osallisuuden teemassa työskentelevät hankkeet sitten omalla työpöydälläni. Ja ihan lyhyesti tähän alkuun siitä, että mikä tämä kumppanina kotoutumisessa koordinaatiohanke on. Eli kumppanina kotoutumisessa koordinaatiohanke ja pilottihankkeet yhdessä muodostavat kokonaisuuden, joka kulkee maahanmuuttajien toimiva arki nimen alla. Ja tämän kokonaisuuden tavoitteena on poistaa osallistumisen esteitä ja saada maahanmuuttajien potentiaali paremmin käyttöön muun muassa työmarkkinoilla, vahvistaa koulutusjärjestelmän kykyä vastata maahanmuuttajaväestön tarpeisiin ja edistää osallisuutta, yhdenvertaisuutta ja sukupuolten tasa-arvoa. Ja meidän koordinaatiohankkeen tehtävänä on rakentaa verkostoja näiden eri teemoissa toimivien hankkeiden kesken ja välille ja tukea eri tavoin esimerkiksi valtakunnallisessa viestinnässä ja muilla tavoin, mitä voidaan heidän työtä tukea. Ja ennen kuin päästään näihin kotivanhempihankkeisiin, niin ajattelin vielä sanoa muistuttaa siitä, että tosiaan kyseessä on webinaarisarja ja tänään tutustutaan osallisuuden teeman alla työskenteleviin hankkeisiin, mutta nyt sitten ensi viikolla jo on luvassa osaamisen teeman hankkeiden esittely, ja he työskentelee vieraskielisten kielellisen tuen parissa, ja sitten runsaan pari viikon kuluttua on työllisyysteeman hankkeita, ja nämä hankkeet tukee vieraskielisten asiakkaiden siirtymistä työelämään ja työelämässä. Ja tuossa on tuo linkki, ja kollegani on luvannut laittaa tuonne chattiin vielä myös tämän ilmoittautumislinkin, ja ilmoittautua voi vielä edelliseen päivään saakka, eli on vielä aikaa lähteä mukaan, jos joku on missannut nämä hankkeet. Mutta nyt tähän tämän päivän hankkeisiin, eli jos vaikka nämä kotivanhempihankkeet laittaa, niin voi laittaa kamerat päälle, te saatte tutustua heihin. En esitteli heitä tässä, te saatte tutustua kuhunkin sitten ajallaan, kun on heidän esittäytymisvuoro. Mutta tosiaan kyseessä on 6 hanketta eri puolella Suomea, jotka työskentelee kotona lapsia hoitavien vanhempien kanssa ja erityisesti tätä työelämäosallisuutta pyrkivät tukemaan eri keinoin. Tämmöisenä yleisenä tavoitteena hankkeessa on vahvistaa heikommassa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden aktiivista toimijuutta ja osallisuutta ja tukea kiinnittymistä koulutukseen ja työmarkkinoille. Ja tärkeä tehtävä näissä hankkeissa on kehittää sellaista toimintaa, jolla tavoitetaan ja saadaan näitä kotona lapsia hoitavia vanhempia palveluiden piiriin. Ja saatte kuulla tarkemmin sitten hetken kuluttua, mitä he ovat tässä hankkeessa, omissa hankkeissansa tehneet. Lyhyesti päivän ohjelmaa, niin tämän lyhyen avauksen jälkeen niin päästään sitten tutustumaan hankkeisiin ja aloitetaan kierros tuolta Turusta ja me lähdetään sitten rannikkoa pitkin aina Ouluun saakka ja vielä pohjoisempaan Rovaniemelle ja sieltä sitten taas käännytään etelään päin ja kiepataan Kuopio ja Lahden kautta ja matka päättyy sitten tuonne Espooseen, joka sitten esittää sen viimeisenä esittää hankkeensa. Ja tässä välissä, jossain puolessa välissä suurin piirtein tulee tauko ja sitten näiden hankkeiden esitysten jälkeen
tallennus laitetaan pois päältä ja sitten on aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Ja vielä muutama käytännön asia tästä webinaarista. Tämä tosiaan tallennetaan, tämä esittelyosiot, ja se tulee, linkki siihen tallenteeseen tulee sitten meidän hankkeen verkkosivuille sen jälkeen, kun se on tekstitetty. Ja esitysten aikana voitte käyttää chat-toimintoa, esittää kysymyksiä siellä. Ja sitten kun nämä esitykset on pidetty, niin sen jälkeen sitten voi myös mikrofonin kautta esittää kysymyksiä. Ja näistä chatin kautta ja keskustelun aikana tulleista kysymyksistä tehdään sitten vielä yhteenveto ja myös nämä tämän päivän PowerPoint-esitys tulee myös sitten tuonne meidän hankkeen nettisivuille ja me lähetetään siitä sitten sähköpostilla tiedoksi teille, kun ne on siellä valmiina. Ja tämän webinaarin jälkeen tulee palautekysely automaattisesti Webpropolin kautta ja me toivon, että te voisitte käyttää pari minuuttia siinä vastaamiseen, koska se antaa meille sitten arvokasta tietoa tulevien tapahtumien järjestämiseen. Eli kiitos siitä jo etukäteen ja kiitos siitä, että olette lähteneet mukaan tähän tämän päivän webinaariin. Ja nyt päästään päivän aiheeseen, eli tähän teemaan meitä luotsaa 2 kotiäitiluotsia Turusta, eli Anna ja Sevime. Eli he kertoo vähän siitä, että mitkä asiat askarruttaa ja mitä asioita näiden kotivanhempien kanssa on tehty näissä hankkeissa. Ja kun Anna ja Sevime on oman esityksensä pitänyt lyhyet terveisensä sanonut, niin sitten siitä päästään Kotiäitiluotsi-hankkeeseen Turkuun. Eli minä laitan tämän videon nyt päälle ja sitten päästään asiaan. Kiitoksia mun puolesta. Hei, minä olen Anna Heikkilä. Asun Suomessa 16 vuotta ja asun Turussa. Minulla on 4-vuotias tyttäreni. Moi, mä olen Sevime. Olen kotoisin Kosovosta. Olen äiti, mulla on 2 lasta ja olen muutuin Suomeen 3 vuotta sitten. Valmistuin kotoutumiskoulutuksen, kun muutuin Suomeen. Sitten mä aloitin Turun ammatti-instituutissa asiakaspalvelun. Nyt olen taloushallinnossa. Ja viime vuonna mä aloitin työskennellä tämän hankkeeseen kotiäitin luotsi. Päätin osallistua hankkeeseen, koska olen asunut Suomessa jo pitkään. Olen itse törmännyt usein erilaisiin ongelmiin ja ymmärrän, kuinka vaikea sopeutumusprosessi uudessa maassa on. Monet naiset eivät löydä itseään uudessa maassa pitkäksi aikaa. Siksi joskus heidän elämänsä tuntuu usein turhalta. Tämä on tosi hyvä kokemus, jos autan toiselle äidille, koska mä muutuin Suomeen ja tiedän, miten elämä on maahanmuuttajille. Ja tämä auttoi paljon minullekin ja myös äidille, jos mä jakasin minun kokemuksestani. Meidän ryhmässä me puhumme meidän äidinkieli albania ja meidän ryhmä on Raisiossa. Äidit ovat tosi iloisia, koska meillä on meidän ryhmä ja he opiskelevat myös suomeksi ja me teemme paljon aktiviteetteja. Hankkeen osallistujien suuri unelma, että
jokainen voisi toteuttaa itsensä Suomessa ja elää oma onnellinen elämänsä. No noin, kiitokset Annalle ja Sevimelle ja Turun kotiäitiluotsi-hankkeelle, joka tämän videon oli tehnyt, ja nyt Kirsi Arolainen pääsee ääneen kertomaan tarkemmin. Ole hyvä, Kirsi. Kiitos paljon, Ritva, sinulle, ja tervetuloa vielä tarkemmin kotiäitiluotsi-hankkeen pariin. Mun nimi on Kirsi Arolainen ja mä työskentelen tässä hankkeessa projektipäällikkönä. Mun lisäksi tässä hankkeessa työskentelee asiantuntija Jenny Honka, joka valitettavasti tänään on estynyt olemasta täällä meidän kanssa, joten mä vastailen sitten mahdollisiin chattikysymyksiin tämän esityksen jälkeen. Ja sitten meidän lisäksi tässä työskentelee noita kotiäitiluotseja, joista 2 pääsi tuossa äsken videolla ääneen. 1 näytti ainakin olevan täällä myöskin osallistujana. Mutta lähdetään pidemmittä puhetta menemään meidän hanketta. Meidän hankkeen perusajatus on se, että me kehitetään ja kokeillaan vertaisohjaajuuteen perustuvaa kotiäitiluotsitoimintaa. Ja tässä on mukana myöskin ajatus omankielisyydestä, että äideillä on mahdollisuus saada tukea omalla kotikielellään. Ja tämän toiminnan tarkoitus on tukea maahanmuuttajaäitien osallisuutta, aktiivista toimijuutta ja työllistymismahdollisuuksia. Ja hanketta toteuttaa siis Humanistinen ammattikorkeakoulu HUMAK, ja me ollaan aloitettu viime vuoden alussa ja ollaan nyt aika hyvää vauhtia saavuttamassa meidän hankkeen puoliväli. Ja sitten kerrotaan nyt tässä esityksessä, että mitä me tässä 1,5 vuoden aikana ollaan ehditty havaitsemaan ja tekemään. Ja tosiaan tässä työskentelee 2 osa-aikaista hanketyöntekijää ja sitten meillä on tällä hetkellä 4 kotiäitiluotsia, jotka on meidän palkattuja tuntityöntekijöitä. Tässä tämmöinen kuvainnollinen havainnekuva. Luotsit eivät vastaa meidän olemassa olevia luotseja on tässä kuvituskuvana, mutta tämä on niin kuin meidän toiminnan perusydin. Eli meillä on luotsit, jotka ovat itse maahanmuuttaneita naisia, maahanmuuttaneita äitejä, ja heistä kullakin on oma ryhmänsä, jossa heillä on kotiäitejä. Ja tämän toiminnan kautta me pyritään sitten näitä äitejä tukemaan. Ja niin kuin jo tuossa videolla kerrottiin, niin meillä tosiaan on 1 albaniankielinen ryhmä Raisiossa. Sitten meillä on 1 venäjänkielinen ryhmä Turun keskustassa. Ja sitten meillä on 2 tällaista monikielistä ryhmää, koska siellä on useita eri kieliryhmiä koolla, niin yhteinen käyttökieli on siellä suomi. Mutta sitten luotsien omien kielitaitojen mukaan on mahdollista saada tukea varissuolla kurdi- ja farsin kielellä, halisissa pastun ja darin kielellä. Ja niin kuin videosta jo pystyi huomaamaan, niin meidän luotsit puhuu myöskin suomea erittäin ymmärrettävästi ja he puhuu myöskin sitten englantia. Eli aika monikielisesti pystytään tukemaan äitejä. Ja meidän ryhmät tosiaan kokoontuu yhteistyökumppaneiden tiloissa ja tässä on oikeastaan 2-suuntainen ajatus. Siinä on se ajatus, että ne äidit, jotka mahdollisesti valmiiksi käy siellä yhteistyökumppanin toiminnoissa, niin heille tila on jo tuttu ja turvallinen, on helppo tulla uuteen palveluun mukaan. Ja toisinpäin, että meidän toiminto saattaa toimia tämmöisen vähän niin kuin sisäänheittotuotteena sitten niihin yhteistyökumppanin tarjoamiin muihin palveluihin. Ja me ehdottomasti kannatetaan tällaista vertaisohjaajuus- tai kokemusasiantuntijuuden hyödyntämistä, koska me pystytään tässä toki niin kuin tukemaan ihan suoraan näitä luotseja, työllistymään Suomessa, saamaan palkkaa. He saa mahdollisuuden parantaa suomen kielen taitoaan työelämässä. Ja sitten he saa meiltä myöskin koulutuksen ja kokemusta ohjaustyöstä. Ja toi luotsin tehtävä on työtehtävänä tosi kiinnostava.
mistä kertoo se, että meillä olisi koko ajan enemmän tulijoita kuin mitä me pystytään ottamaan. Ja sitten taas meidän hankkeen näkökulmasta luotsit on ihan ehdottomasti avainasemassa siinä, että hanke pääsee luomaan yhteyden näihin kotiäiteihin, eli se tapahtuu näiden luotsien kautta. Luotsit toimii myöskin tällaisina vähän niin kuin kulttuuritulkkeina. He tuottaa paljon sellaista tietoa eri kulttuureista, mitä me ei välttämättä muuten saataisi tai osattaisi huomioida meidän toiminnassa. Ja sitten he totta kai maahanmuuttaneina ja äiteinä pystyy antamaan myös sellaista kokemusasiantuntijatietoa siihen toiminnan suunnitteluun. Eli jos olette lähtemässä tämmöistä toimintaa suunnittelemaan, niin ottakaa ihmeessä mukaan kokemusasiantuntijoita tai vertaisia. Äidit, joita me ollaan tavoitettu, tulee tosi moninaisilta taustoilta. Meillä on äitejä, jotka on juuri tulleet Suomeen, ja sitten meillä on äitejä, jotka on saattaneet asua 20 vuotta Suomessa ja kaikkea tältä väliltä. Meillä on äitejä, joilla ei ole minkäännäköistä koulutusta mistään maasta, ja sitten on äitejä, joilla on esimerkiksi Suomesta toisen asteen tutkinto tai korkeakoulututkinto omasta lähtömaasta. Ja yhdeksi tämmöiseksi avainasemaksi on osoittautunut se, että meidän toiminta on rajattu vain naisille. Eli muualla, tai saattaa olla, että samoissa tiloissa toimii esimerkiksi perhekahvila, joka ei vedä yhtä hyvin kuin meidän toiminta. Ja siinä todennäköisesti salaisuus on tämä rajaus sukupuolen mukaan. Ja äidit ovat toivoneet sitä, että näissä ryhmissä pääsee kohtaamaan muita äitejä, pääsee harjoittelemaan suomen kieltä. Siellä on paljon äitejä, jotka osaa kyllä suomea, mutta esimerkiksi kotona pitkään olemisen myötä kokee, että se suomen kieli on unohtunut. Niin he haluavat sitten kohentaa sitä tuolla meidän ryhmissä. Ja sitten samalla siellä nousee aika paljon myös tarvetta tämmöiseen koulutus- ja työllistymisneuvontaan. Ja tuossa vuosi sitten, kun me toimintaa ollaan suunniteltu, niin todettiin, että Turun seudulla on tosi paljon erilaisia palveluita maahanmuuttaneille, ja me lähdettiin asemoimaan meidän toimintaa tämmöiseen matalan kynnyksen toimintaan. Ja perusajatus on se, että se toiminta on mahdollisimman lähellä äidin omaa kotia, jolloin ei tule esimerkiksi kulttuurillisia esteitä siihen, että saako tulla. Sitten on mahdollisuus siihen, että voi tulla kävellen, ja tämä näkyy esimerkiksi siis siinä, että saattaa olla äitejä, jotka ei osaa käyttää vaikka julkista liikennettä, niin silloin se on tärkeää, että he pääsevät kävellen paikalle. Tai voi olla, että perheen taloudellinen tilanne ei kestä sitä bussilipun hintaa, varsinkaan jos pitää ostaa meno- ja paluulippu, eli 2 kertaa. Niin se, että se on siinä lähellä, niin madaltaa sitä kynnystä osallistua. Ja totta kai siinä tulee sitten myöskin mahdollisuus löytää niitä vertaisia siitä ihan lähiseudulta, ja silloin tämä vertaiskokemus voi jatkua myöskin ryhmien ulkopuolella. Ja matalan kynnyksen toimintaa meillä on myöskin se, että siellä on se vertaisohjaaja ja se vertaisryhmä, joka madaltaa sitä kynnystä, puhuu vaikeistakin teemoista, ja sitten myöskin, että uskaltaa harjoitella sitä suomea. Moni äideistä kokee, että on helpompi puhua suomea toisen maahanmuuttajan kanssa, koska ei tule semmoista pelkoa siitä, että pitäisi tosi hyvin osata suomea. Ja tähän teemaan varmasti törmäätte tänään vielä muissakin esityksissä, eli kun toimintaa suunnitellaan, niin täytyy muistaa se, että ei ole äitejä ilman lapsia, ja jollain tavalla lapset tulee huomioida osana sitä äideille järjestettävää toimintaa. Ja me ollaan tähän asti tehty sitä ehkä eniten ton 3 mukaan, eli ollaan yritetty järjestää lastenhoitoa sen toiminnan aikana, ja tämä on osoittautunut pikkusen kestämättömäksi toimintamalliksi, ja siksi ollaan lähdetty kehittämään tämmöistä perhelähtöistä toimintamallia, jossa lapset ja äidit toimisivat yhdessä, voisivat esimerkiksi yhdessä harjoitella sitä suomen kieltä. Ja juuri tänä aamuna meillä on julkaistu tuosta perhelähtöisestä toimintamallista opinnäytetyö, ja tässä on lainaus siitä, mikä mun mielestä on aika merkittävä huomioida silloin, kun mietitään näiden äitien toimintaa. Eli erityisesti
äitien rooli ja osallisuus edistää heidän omaa oppimista, mutta myös koko perheen kotoutumisprosessia. Ja näihin sanoihin minä päätän tässä kohtaa oma esitykseni. Laitan ton opparin linkin tuonne chattiin, jos siihen haluatte tutustua paremmin. Kiitos. Kiitos Kirsi hyvästä esityksestä ja siirrytään tästä pitemmittä puheitta Ouluun ja siellä on Eija Kuhan lisäksi Julia ja Saija, mutta saatte esittää itsenne. Eija, sulla on mikki kiinni. Mikki kiinni, Eija. Nyt on auki. Okei, kuuluukos nyt? Kyllä. Hyvä. Okei, eli Eija Kuha ja Oulusta ja nyt on mikrofonikin auki ja Kotva-hankkeesta tulemme Julia ja Saijan kanssa ja tosiaan tuo puu, jonka näette tuossa ensimmäisellä sivulla, niin muistuttaa teitä ja tuolla taustakuvassakin, että mistä hankkeesta on kysymys. Tähän alussa vähän nostoja Oulun maahanmuuttajatilanteesta. Eli Tilastokeskuksen mukaan Oulussa vuonna 2024 asui noin 15 000 ulkomailla syntynyttä asukasta, noin 7% kaupungin koko väestöstä. Ja keskimäärin valtakunnassa tuo prosentti on noin 9%, eli keskimääräistä vähemmän Oulussa maahanmuuttaneita. Suurimmat kansallisuusryhmät Oulussa ovat Venäjä, Irak, Somalia, Kiina, Vietnam, Ruotsi, Sudan ja Thaimaa. Ja sitten väkiluku kasvoi viime vuonna noin 1600 hengellä ja valtaosa heistä oli maahanmuuttaneita. Mutta Oulun väestökasvu on hitaampi kuin esimerkiksi vähän samankokoisissa kaupungeissa Turussa ja Tampereella. Kaiken kaikkiaan Oulussa on yli 100 eri kansallisuudesta asukkaita. Ja sitten jos mietitään vielä tiettyjä vahvuuksia, mitä Oulussa voisi olla houkuttelevina tekijöinä, on korkea teknologiaosaaminen ja koulutusmahdollisuudet on hyvät, monipuolinen palveluvoittoinen elinkeinorakenne ja sitten täällä on kohtuulliset elinkustannukset ja lyhyet etäisyydet, erityisesti lapsiperheitä houkuttelee ja näiden lisäksi vielä luonnonläheisyyskin. Kotoa työelämään Kotva-hankkeessa meitä toteuttajana ollaan koulutuskuntayhtymä Osaosta käsin siis ja projektihenkilöstöä meitä on kaikkiaan 4. Eli 3 lisäkseni Saija ja Julia, jotka käyttävät tässä myös puheenvuoron ja sitten meidän suomi toisena kielenä opettaja Tuire Leinonen, joka sitten vastaa meidän kielikerhotoiminnasta. Ja jos mietitään näitä meidän kehittämisen tavoitteita, meillä on hakeva toiminta ja siinä ollaan onnistuttu tähän mennessä tosi hyvin. Ollaan saavutettu jo määrällisesti ne tavoitteet, mitä koko hankkeen aikana on suunniteltu. Ja sieltä ehkä voisi nostona ottaa, että tässä on keskeistä asiantuntijoiden verkosto, tuntemus ja jalkautuminen ja jatkuva näkyvyys somessa. No sitten toimittajakoulutusmallin osalta polku kohti ammattia ja työtä. Siellä nousee keskeiseksi se, että osallistuja saa henkilökohtaista ohjausta ja erityisesti rohkaisua sitten kohti työelämää. Ja tietenkin se, että on mahdollisuus osallistua osa-aikaisesti perhevapaalta käsin. Tässä esityksessä haluamme erityisesti nostaa sitten meidän kielikerhotoiminnan esille. Ja se on yleensä meillä se sisäänheittotuote tähän meidän koko palveluun. Ja videolla tulette näkemään vähän pääsiäisteemasta ja vähän niistä tiloista, missä toimitaan. Ja kerhotoiminta alkaa aina semmoisella yhteislaululla, jossa käydään kaikkien nimet läpi ja se on tosi suosittu aloitustapa. Ja nyt katsotaan video. Kiitos.
Joo, hei, mä oon Saija täältä Kotva-hankkeesta Oulusta. Tässä kuvassa näette tälleen visuaalisesti nämä meidän toiminnot, mitä me tarjotaan meidän osallistujille. Ja sieltä tulee ihania sydämiä tästä meidän kielikerhosta, joka tuolla taustalla suurimpana elementtinä on. Ja se onkin vähän meidän niin kuin semmoinen toiminnan sydän, ja siksi haluttiin keskittyä siihen tänään. Eli niin kuin tuosta videostakin näkyy, niin kielikerhossa me tutustutaan meidän osallistujien vapaamuotoisessa ja mukavassa ilmapiirissä ja pyritään luomaan semmoinen luottamuksellinen ilmapiiri, missä yleensä onkin sitten onnistuttu hyvin. Ja sitten osallistujan tarpeiden mukaan me voidaan sieltä kielikerhosta ohjata heitä kielitaidon arviointiin ja sitten tähän meidän kohti työelämää valmennukseen, jossa on tuo orientaatiojakso ja mahdollisuus tutustua eri aloille osaolla ja saa tukea myös ja ohjausta sitten mahdollisella työelämäjaksolla. Mutta niin kuin puhe, niin keskitytään tähän kielikerhoon tänään ja me on koottu vähän tämmöinen checklist, että jos haluaisi lähteä toteuttamaan tällaista toimintoa, että mitkä on ne sellaiset edellytykset, että siinä voi onnistua. Ja tietysti tarvitaan se taho, henkilöt, jotka koordinoi sitä kaikkea toimintaa, markkinoi sitä ja myös huolehtii sit näiden osallistujien ohjauksista. Niin kuin tuli hyvin tuossa edellisessä Kirsinkin esityksessä esiin, niin siinä on monenlaista ohjauksen tarvetta, että se ei ole se kielen oppiminen se ainut tarve. Ja meillä on onni, että meillä on pätevä, hyvä S2-opettaja mukana, mikä on tärkeä juttu. Lapset totta kai saa olla mukana. Me on saatu tukea lastenhoitoon. Meidän osa on lähihoitaja-opiskelijoilta ja silloin kun ei, niin me on itse sitten hankehenkilöstö ollaan siellä mukana, mikä myös edesauttaa sitä, että me tutustutaan meidän osallistujien hyvin. Ja on tärkeää, että on kiinnostavia teemoja, jotka koskettaa näitä osallistujia ja sitten tarjotaan, on tosi monenlaisella erilaisella kielitaidolla mukana ihmisiä, että kaikki huomioidaan ja pääsee mukaan siihen toimintaan. Tilat täytyy olla semmoiset sopivat, että siellä on sekä lapset että aikuiset mukana, on vähän nurkkaa, missä opiskellaan, on leikkitilaa, hyvät WC-tilat vaipanvaihtoon ja vähän keittiöitäkin, että päästään tarjoiluja niin kuin tekemään siellä sitten. Ja sijainti, meilläkin parhaiten on löytänyt ihmiset sitten D-asemalle, joka on lähellä keskustaa ja siinä ympärillä asuu paljon maahanmuuttajaperheitä. Se on tärkeä huomioida, miten sinne pääsee ja missä se tila on. Me ollaan koettu, että tärkeää on semmoinen joustava osallistuminen. Meillä ei tarvitse erikseen ennakkoon ilmoittautua, saa tulla paikalle, ei tarvitse sitoutua käymään joka kerta, joka viikko, että voi niin kuin tulla sen oman tilanteen mukaan. Ja meidän toiminta on maksutonta ja sitten tosiaan, että siellä toimitaan tämmöisessä turvallisessa ja luottamuksellisessa ilmapiirissä. Niin tässä nopeasti tämä checklist. Kiitos Saija. Ja olen Julia Lux ja kerron vähän, miten kielikerho edistää osallisuutta. Kielikerho edistää maahanmuuttaneiden kotivanhempien osallisuutta tarjoamalla paikan, jossa voi oppia suomea, tavata muita vanhempia ja sekä vahvistaa yhteyttä yhteiskuntaan. Ja moni osallistujat ovat olleet kotona aika pitkään ja kokevat iloa siitä, että he voivat oppia suomea ja lapset voivat olla mukana. He tapaavat muita vanhempia ja sitten saavat mahdollisuuden jakaa omia kokemuksia. Yhteiset keskustelut tuovat vertaistukea ja usein syntyy myös uusia ystävyyksiä. Ja kun kielikerhossa on turvallinen ja tervetullut olo, ihmiset rohkeustavat käyttämään suomea ja puhuvat, tekevät virheitä ja kysyvät ja meidän S2-opettaja auttaa. Ja kielikerhossa käsitellään arjen ja perheiden kannalta tärkeitä ja ajankohtaisia teemoja. Usein kutsumme vierailijoita ja itse lähdemme retkeille. Ja näiden kautta osallistujat oppivat suomen kieltä sekä suomalaista kulttuuria ja yhteiskuntaa ja saavat tietoa lähipalveluista, jakavat omia vinkkejä ja näin kynnys hakeutua palveluiden piirin madaltuu. Ja kielikerho usein toimii myös ensimmäisenä askeleena kohti suurempia asioita, niin kuin Saija mainitsi. Monet siirtyvät sitten meidän valmennukseen, saavat koulutus- ja tukea urasuunnitteluihin. Ja olemme huomanneet, että osa osallistujista saapuu kielikerhoon aika yksinäisenä ja epävarmoina, ja toimintaan osallistuminen tuo heille voimaa ja suuntaa.
Ja tämän vähän enemmän kuin 1,5 vuoden aikana meillä on ollut kymmeniä vanhempia ja on ollut iso ilo tukea heitä matkallaan kohti työelämää. Ja lisätietoa toiminnastamme ja sähköiset materiaalit, yhteistiedot voitte löytää meidän hankkeen verkkosivuilta. Ja myöhemmin julkaisemme toimintamallit myös innokylä.fi-sivustolla. Tervetuloa seuraamaan meitä LinkedInissä ja Facebookista. Sieltä löytyy ajankohtaista tietoa, kuvia ja videoita. Kiitos. Kiitos. Kiitos Eija, Saija ja Julia hienosta esityksestä ja siirrytään eteenpäin, mutta mä näin, että tuolla tuli teille chattiin jo kysymys, mutta siirrytäänpäs tästä vielä pohjoisempaan, eli Rovaniemelle. Ole hyvä, Helena. Kiitos. Joo, kiitos ja terve vaan minunkin puolesta täältä Rovaniemeltä Sie osaat ja kuulut hankkeesta. Meillä on päätoteuttajana hankkeessa on Lapin koulutuskeskus Redu ja meidän projektipäällikkönä on Essi Perätalo. Tämä hanke on 2 vuoden hanke, josta on vielä 0,5 vuotta jäljellä ja meillä on matalan kynnyksen kohtaamispaikka on se meidän kaikkein isoin ja tärkein toiminta, mitä meillä on täällä tarjolla. Eli meillä on paikka, johon pystyy tulemaan mahdollisimman helposti bussilla. On hyvässä paikassa, on hyvät kaikki toimii, on hissit ja muut ja on mukava tulla. Tavoitteena on suomen kielen sparraukseen. Meillä ei ole S2-opettajaa, eli meillä vähän on suomen kieltä tällaisella ammattisanastolla ja työelämätaitojen mukaan. Sitten meillä on osallisuuden edistämistä, eli me haluttaisiin, että äidit tulevat ja nimenomaan pääsevät lähtemään siltä kotoa pois. Miten me tätä toimintaa tehdään, niin sillä tavalla, että meidän kaikki tarpeet ja joustamiset on tehty niin, että on hyvä tulla osallistumispaikoille, eli ajat, meillä ei ole mitään tiettyä aikaa, milloin pitää tulla, meillä ei ole sitä, että on osallistumispakkoa ja meillä on myös sillä tavalla, että meillä on myös muutama miespuolinen asiakas, koska meidän yhteisiin ryhmätapaamiseen ei voi tulla miespuolisia, niin heille on järjestetty sitten kahdenkeskisiä tapaamisia kodin lähistöllä ja kirjastoissa. Lapset meillä on usein aika pieniä. Meillä on pienimmät on 4 kuukauden ikäisen ja siinä on sitten suunnilleen vuoden ikäisiä lapsia. Ja he ovat hyvin vierastavia, olleet todella pitkään. Ja siitä on sitten tullut se, että meidän tapaamiset ovat lyhyitä ja maksimissaan 3 tunnin kestäviä. Ja osa lapsistahan saattaa jopa nukkua siellä koko ajan, mitä me siellä ollaan. Tärkeintähän tässä on, että meillä on hengähdystauko äideille, eli he saavat vähän hetkiä rauhaa ja kahvitella rauhassa. Sitten meillä on myös samanaikaisesti on tehtäviä, on kotitehtäviä ja yhdessä harjoitellaan ryhmätehtäviä tai sitten ihan yksilöllisiä tehtäviä. Myöskin on tuen tarjoamista päivittäisiin asioihin, eli on meillä päiväkotia, kouluja, Kelaa tai työnhakua. No miten me ollaan huomattu haasteita? Vähän samaa, mitä meillä muutkin tässä nämä projektit juuri kertoivat, että liikkumisen esteitä on. Eli meilläkin täytyy vähän miettiä sitä, että jos myöhästyy bussista, meillä tulee bussi kerran tunnissa, jos se myöhästyy siitä, niin silloin tapahtuu niin, että ei koko aikana sinne tule. Myöskin raha on joskus esteenä, ettei pääse tulemaan, että käveleekö ylämäen vai
käveleekö alamäen, koska me asutaan vaarojen keskellä. Toinen, joka tässä nyt esteenä on vähän ollut haasteena oikeastaan, on hahmottamisen vaikeudet. Ne on näkyneet lomakkeiden täyttämisenä ja vastaukset ovat tahtoneet vähän olla, että on tiennyt oikean vastauksen, mutta on laittanut ruksin väärään ruutuun. Myöskin samalla tästä hahmottamisesta ollaan huomattu, että on kellon oppiminen ollut vähän hankalaa. Sitten myöskin kielelliset haasteet on olleet aika moninaisia. Meillä on 2 eri maasta asiakkaita ja siellä on monentasoista koulutusta, niin kuin äsken oli, että meillä ei löydytä oikein yhteistä kieltä. Osa ei puhu ollenkaan englantia, jota me hallittaisiin. Ja myöskin oman kielen, äidinkielen lukutaidottomuutta on esiintynyt. Yleensä on kääntäjäkoneita ja kuvamateriaalia hyväksi käytetty ja olet kovassakin käytössä, että ollaan saatu niitä tekemistä. Ne, jotka ovat pystyneet tekemään harjoituksia kotona, niin on heille myös järjestetty WhatsAppilla ja sähköpostilla toimintaa. No onnistumisesta voisi sanoa sillä tavalla, että on todella ollut mukavaa ja rakentavaa ja ollut todella hienoa, kun on saanut luottamuksen tehtyä, ei äidille, myös koko perheelle, mutta kaikkein pisimpään on tietysti näiden lasten luottamuksen saaminen. Myöskin on semmoista, että on saatu pelko pois, että uskaltavat olla omia itsenänsä siellä tunneilla. Suomen kielen vastauksien tekeminen ei tarvitse aina olla niin oikein, ollaan saatu vähän käyttää huumoria myös siellä. Ja tästä ollaan saatu sitten, että me ollaan saatu aika hyvin, että he sitoutuvat kyllä aivan loistavasti tähän toimintaan. Äitien onnistumisia kautta saavutuksia voitaisiin pitää siinä, että ollaan saatu CV:tä tehtyjä ja on myös töitä haettu ja on myöskin prepattu ja oltu mukana osallistumaan kielitesteihin ja pääsy sieltä myös jatko-opintoihin. Isoin onnistuminen, sanotaanko näin, on, että olemme saaneet autokoulun kielellisen ajokokeen suoritettua, jota ei minäkään meinannut millään saada läpi, mutta vihdoin saatiin ja yksi äitikin on sen saanut. Myöskin meillä on ollut siinä mielessä hieno mahdollisuus, että me ollaan pystytty käyttämään Redu eri toimipisteitä ja myöskin siitä sitten, kun äidit ei ole päässeetkään tulemaan kaupungille, niin sen jälkeen ollaan hyödynnetty sitten kirjastoja. Myöskin ollaan rekrytapahtumiin ja koulutuksissa ollaan myöskin osallistuttu ja ollaan oltu mukana. No mitäs tästä tulevaisuudesta sanottaisiin näin, että meillä on tällä hetkellä ollaan muutaman kerran käyty harjoittelemassa Redun noissa kasvatusalan opintojen tiloissa. Siellä on saanut opiskelijat harjoitella kohtaamista lasten ja vanhempien kanssa ja ovat saaneet myös tehtyä näitä ammatillisia näyttöjä. Ja ollaan todella innoissaan tästä tapahtumasta, koska silloin saadaan äidit eri huoneeseen ja ohjaajat ja lastenohjaajat pystyvät tekemään lasten kanssa toimintoja. No mitäs muuta? Verkostojen tiivistämistä, eli yhteistyö on sujunut hyvin ja sitä halutaan tietysti vahvistaa edelleen. Ja samalla äitien vahvuuksien löytyminen ja myöskin niiden hyödyntäminen on tulevaisuudessa sellainen kaiken A ja O. Jokaisen asiakkaalle mietitään tietysti oma polku tai joku yhteishenkilö tai taho ennen kuin meidän hankkeemme päättyy joulukuussa. Ja jatkohankkeen suunnittelu on vielä seuraavana edessä. Kiitos Helena sinulle terveisistä Rovaniemen hankkeesta ja nyt lähdetään sitten taas kokka tuonne etelämpään, eli pysähdytään Kuopioon. Pauliina ja jengi siellä, olkaapa hyvät. Kiitos Ritva. Joo, terveisiä Kuopiosta.
Mulla on täällä osa meidän tiimistämme niin kuin mukana, ei ihan kaikki ole nyt täällä Kuopiossa paikan päällä, mutta linjojen kautta sitten loppuporukka. Eli me ollaan, meidän hankkeen nimi on siis Maahanmuuttanut kotoa ammattilaiseksi, MAKO, ja meillä on tässä tätä työtä tekemässä 2 maahanmuuttajaohjaajaa, Heli ja Eija. Heli on täällä meidän kanssa. Erja on meidän suomi toisena kielenä opettaja. Patu toimii vertaisohjaajana. Sitten meillä on 2 ammatillista opettajaa, Pia ja Sirpa. He eivät ole nyt täällä. Pia on taiteilijakisoissa Turussa ja mä toimin tässä projektipäällikkönä. Ja meillä on 3 hanketavoitetta, mitkä pitkälti menee ihan näiden muiden hankkeiden mukaisesti myöskin. Eli kehittää hakevan työn malleja, joilla tavoitetaan tämä meidän kohderyhmä. Vahvistaa näiden vanhempien elämänhallintaa ja oman elämän toimijuutta. Sekä sitten 3. pilotoida ja mallintaa erilaisia koulutuspolkuja tähän kohderyhmään kuuluville henkilöille ja edistää heidän työllistymistään. Sitten mennään seuraavaksi tämmöiseen selkokuvaan tästä meidän hankkeesta. Ja mä yritän teille nyt avata vähän tämän kuvan kautta, että mitä MAKOssa tehdään. Te ette välttämättä näe nyt tätä mun kursoria, mutta lähdetään niin kuin liikkeelle sieltä vasemmasta reunasta, missä meillä on kotona lapsiaan hoitava vanhempi, äiti tai isä, eri-ikäisten lastensa kanssa. Ja meillä on heille tarjolla ensinnäkin tämmöiset makopajat, opiskelu- tai oppimispajat 2 kertaa viikossa täällä Savon ammattiopiston tiloissa. Eli ollaan SAKKYn hanke ja keskitytään Kuopioon ja näitä pajoja järjestetään täällä SAKKYn tiloissa 2 kertaa viikossa. Ja näiden pajojen aikana lastenhoito on järjestetty. Ja näissä pajoissa se kärki on suomen kielen opiskelu. Nämä asiakkaat eivät ole SAKKYn opiskelijoita, vaan he ovat nimenomaan asiakkaita. Ja kuten monessa näissä jo aikaisemmin esitetyissä hankkeissakin, niin meillä ei ole niin kuin osallistumispakkoa. Eli aikuiset saavat lastensa kanssa tulla ja mennä, että heidän ei ole pakko sitoutua tähän toimintaan, vaan kun tiedetään, että nämä on monesti monilapsisia perheitä, ja flunssa-aallot on pitkiä ja kaikkea muutakin haastetta saattaa siinä perhe-elämässä olla, niin meille voi tulla silloin, kun se vanhemmille sopii. Mutta ovat olleet erittäin sitoutuneita kylläkin tähän toimintaan. Sitä suomen kieltä opiskellaan monella eri tavoin, ihan perinteisesti, mutta sitten meillä on myöskin tämmöisiä teemallisia niin kuin toimintapäiviä, pajoja, vaikka sitten keittiössä harjoitellaan reseptien lukemista ja sitä kokkailua tai yrttien tunnistamista, ja se toimii myöskin sit suomen kielen opetuksessa. Meillä on erittäin hyvät tilat ollut toistaiseksi käytössä, eli meillä on 2 vierekkäistä luokkatilaa, joissa toisessa tapahtuu lastenhoito ja toisessa tapahtuu sitten näiden vanhempien opiskelu. Ja sen suomen kielen opiskelun myöksi yksi tapa on sitten niin kuin käyttää tietokoneita ja harjoitella digitaitoja. Mutta siinä lastenhoidon luokkatilassa niin saadaan apuja meidän sote-alan opiskelijoista. Meillä on hyvä yhteistyö rakentunut sote-alan opettajien ja näiden opiskelijoiden kanssa. Joka päivä tai kerta on 3-5 suurin piirtein näitä opiskelijoita mukana, ja se on nähty kyllä niin kuin win-win tilanteeksi sitten paitsi näille meidän asiakkaille, heidän lapsilleen, niin myöskin sitten näille opiskelijoille, jotka pääsevät kohtaamaan näitä eri kielialueilta ja kulttuureista tulevia aikuisia ja lapsia ja harjoittelemaan sitä lastenhoitoa ja kohtaamista nimenomaan täällä koulun tiloissa. Ja se kuuluu osaksi heidän opintojaan. Näiden suomen kieli- ja digitaitojen opiskelun lisäksi niin nämä meidän asiakkaat saavat kokonaisvaltaista tukea ja apua, ohjausta
kaikkiin muihinkin heitä koskeviin asioihin. Et liittyy ne sitten Migriin tai Kelaan, lastenhoidon hakemiseen, päivähoitopaikan hakemiseen tai sitten omien opiskelupaikkojensa kielitestien hakemiseen, niin tulkkia apuna käyttäen tai jotain muita keskusteluja käyttäen, niin erityisesti meidän maahanmuuttajaohjaajat niin tarjoavat tätä ohjausta ja tukea. Ja yksi semmoinen saavutus, ikään kuin mitä voidaan ajatella, että ollaan tähän asti sen toiminnan aikana saavutettu, on, että pääsääntöisesti lähestulkoon kaikki meidän pajoilla käymisensä lopettaneet vanhemmat, on ne olleet sitten isejä tai äitejä, niin ovat siirtyneet jonnekin muualle opiskelemaan. Et vain ihan muutama on ikään kuin palannut lähtöpisteeseensä, eli sinne kotiin. Ja suurin osa on siirtynyt opiskelemaan suomen kieltä kotokoulutuksessa tai aikuisten perusopetuksesta, mutta heitä on myös tullut opiskelemaan tänne meidän Savon ammattiopistoon tai sitten esimerkiksi englanninkielisiin korkeakouluopintoihin ammattikorkeakoulun puolelle. Ja niiden opiskelijoiden kanssa, jotka ovat meillä täällä Sakkyssä opiskelemassa, niin me ollaan rakennettu semmoinen 2 pilottia, erityisesti tuonne puhdistuspalvelupuolelle tai puhtauspalvelualalle, missä yhteistyötä on tehty työelämän kanssa ihan tämän hankkeen alusta lähtien. Ja siinä yhteydessä on tuotettu tämmöinen uusi tutkinnon osa, minkä tavoitteena on tarjota niin sitä työelämäosaamista, tietoutta ja suomen kieltä, työelämään liittyvää suomen kieltä ja harjoitusmahdollisuuksia juurikin näille henkilöille, joilla ei sitä osaamista tai kokemusta suomalaisesta työelämästä juurikaan ole ja joiden kielitaito on heikko ja sitten vielä, että jotka eivät ole suorittamassa kokonaista perustutkintoa, vaan tämmöistä lyhyempää tutkinnon osista muodostuvaa niin kuin osatutkintoa. Niin heidän kanssaan on käyty tekemässä opintoja työelämässä autenttisissa ympäristöissä niin, että työpaikan ohjaus, työpaikkaohjaaja ja meiltä ammatin ohjaaja ovat olleet mukana auttamassa ja opettamassa siellä niin kuin työympäristössä. Ja näin ollen nämä opiskelijat ovat päässeet sinne työelämään ja saaneet sitä kautta kokemusta ja osaamista. Ja saman tien myöskin niin kuin, ne työpaikkaohjaajat ovat saaneet tukea ja osaamista paremmin kohdata ja ohjata näitä heikommallakin kielitaitotasolla olevia henkilöitä. Ja tämä on saanut hyvää palautetta oikeastaan sitten sieltä työelämästä, mutta myös täältä näiltä meidän opiskelijoiltamme. Niin voidaan siirtyä sitten tästä oikeastaan eteenpäin ja näytän teille tämän meidän esitteen näistä meidän tai opiskelupajoista. Ja näitä on tehty useammalla eri kielellä, eli meillä on 5 eri versiota, selkeä suomen kieli, venäjä, ukraina, arabia ja englanti, joiden kautta tavoitellaan sitten tätä meidän kohderyhmää lähettämällä näitä esitteitä meidän verkostojen kautta eteenpäin ja sitten osallistumalla erilaisiin tilaisuuksiin, tapahtumiin, joissa tiedetään, että meillä on mahdollisuus näitä kotona lapsia hoitavia vanhempia kohdata ja sitä kautta sitten saadaan osallistujia paremmin tänne meidän pajoille. Ja tässä on esite tuosta meidän puhtauspalvelualan osatutkintokoulutuksesta ja kerrottu vähän enemmän sitten tästä tutkinnon osasta, minkä tavoitteena tai teemoina on ollut nämä työelämäosaamiset ja tietotekniset perustaidot suomen kielellä, viestiminen työpaikalla ja työturvallisuus ja työhyvinvoinnista huolehtiminen. Että MAKO-hanke on tällä hetkellä Kuopiossa ainoa opintoja tälle kohderyhmälle tarjoava toimintamalli, missä lastenhoito on järjestetty ja se on kyllä koettu erittäin tärkeäksi
ja saatu palaute on ollut, että voi kun tätä toimintaa olisi joka päivä. Eli vanhemmat ovat kyllä valmiita tulemaan ja nähneet myöskin sen oivana tapana harjoitella, varsinkin perheet, joissa on ensimmäinen lapsi vasta siinä vaiheessa, että olisi siirtymässä sinne varhaiskasvatuksen pariin, että on uskaltanut jättää vieraiden hoitoon ja käynyt itse sitten niin kuin opiskelemassa ja sen kiinteän yhteistyön kautta ovat oppineet, että uskaltavat lapsensa jättää ja heillä on mahdollisuus myöskin tulla sitten kurkkaamaan sinne lastenhoitopuolelle ja ottaa mukaan sinne omiin opiskeluihinsakin, että jos tuntuu, että liika eroahdistus sitten lasta tai vanhempaa. Mutta eipä oikeastaan muuta, että näillä sanoilla ja kuvilla niin terveiset täältä Kuopiosta ja ollaan valmiita vastaamaan teidän kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitoksia Kuopioon ja nyt pidetään tuonne kello 2 saakka pieni tauko ja jatketaan sitten vielä Lahteen ja Espooseen sen jälkeen. Mutta nyt pieni tauko ja jätetään vaikka Kuopion kuvat tähän ruutuun siksi ajaksi ja palataan kello 14. Kiitos. No niin, kello on 2 ja voimme jatkaa. Ennen kuin jatketaan, niin minulle näyttäisi täällä, että Marilla Vaasassa olisi mikrofoni auki, niin ajattelin sanoa siitä tässä, niin se ei häiritse sitten. Tai vahingossa tulee jotain esityksiä. Mutta tosiaan, nyt me siirrymme Lahteen ja siellä on Maria kertomassa HOT-hankkeesta. Eli pitemmittä puheitta, ole hyvä Maria. Moi kaikille, kiitos Merja ja moi Lahdesta ja Lappeenrannastakin. Olen Maria Baljasin LAP-ammattikorkeakoulun TKI-asiantuntija ja HOT-hankkeen projektipäällikkö. HOT on hyvinvointia, osallisuutta ja työtä maahan muuttaneille vanhemmille. Hanke, joka toteutetaan Lahdessa ja Lappeenrannassa yhteistyössä LAP-ammattikorkeakoulu ja Lahden kansanopisto. Meidän hankkeen päämäärä on luoda toimintamalli, jonka avulla voidaan vahvistaa kotona lapsiaan hoitavien maahanmuuttajavanhempien kotoutumista, koulutusta, työllistymistä ja arjen hallintaa. Eli kohderyhmä on sama kuin muilla hankkeilla, mutta me keskeytetään erityyppisen ryhmätoimintaan. Tähän asti meillä on pidetty 5 eri ryhmää Lahdessa ja Lappeenrannassa. Me koetaan, minkälaista ryhmätoiminta sopisi meidän kohderyhmälle paremmin. Ja sitten meidän kokemuksien perusteella sitten me tehdään toimintamalli, jossa ohjataan, miten olisi parempi järjestää sellaista toimintaa juuri meidän kohderyhmälle. Ja tämä on ehkä meidän vähän niin kuin erikoisuus muilta hankkeilta. Ja myöskin ehkä se, että ryhmätoiminta ei keskeytyy pelkästään yhteisen olemiseen ja suomen kielen osaamiseen, mutta myös erityisesti hyvinvointiin ja terveyteen, kun mun lisäksi hankkeessa on mukana S2-opettaja ja myös 2 terveydenhuollon lehtoria, jotka tuovat sisältöä perhe-elämästä, naisterveydestä, perheen elämän erikoiskysymyksistä, yleisesti terveydenhuollon järjestelmästä ja niin poispäin meidän ryhmäläisille. Nyt haluaisin vähän kertoa tästä, minkälaiset osallistujat meillä on. Tästä diassa on näkymissä sitten, että ne luvut on lähteneet tanssimaan vähän, mutta toivottavasti tämä ei häiritse.
Tämä on koonti meidän osallistujista. Tähän asti meidän hankkeeseen on rekisteröity 48 henkilöä ja 4/4 niistä on miehiä. Tämä on tehty meidän hankeohjelman mukaisesti, mutta hanketoiminnassa on myöskin huomioitu, että ehkä olisi parempi keskeyttää yhteen ryhmään kuin esimerkiksi sekalaiset mies-naisryhmät tekevät siitä vähän hankalampaa erityisesti terveydenhuollon näkökulmasta, eli kulttuuriosaaminen ja monikulttuurisuus eivät anna lupaa kertomaan monista asioista sekä miehelle että naisille samanaikaisesti. Ja me tarvitaan vähän ehkä enemmän sensitiivisyyttä erityisesti perheen suunnitteluteemoihin ja naisterveyteen liittyen. Myöskin meillä on huomioitu, että monet naiset kaipaavat tietoa taloudellisesta osaamisesta, mutta he eivät ole valmiita puhumaan tästä, jos paikalla on joku mies olemassa. Meidän porukassa on yhteensä 111 lasta ja ennätysmäärä on tässä vaiheessa 7 lasta per perhe. Tämä myöskin osoittaa siihen, että toiminnan järjestelyissä pitäisi huomioida sitä, että lapsi ei ole ainoa lapsi perheessä ja osallistujilla on esimerkiksi muut kouluikäiset lapset. Eli heidän toiminta voi olla vasta silloin, kun toinen tai muu lapsi on koulussa tai sitten kun kaikki lapset ovat kotona. Sitten osallistujat tulevat 20 eri maista ja puhuvat 15 eri kieltä. Tämäkin on tosi iso määrä siihen henkilömäärän suhteen. Meidän osallistujat ovat Etelä-Amerikasta sitten Kaakkois-Aasiaan ja enemmistö on kuitenkin Venäjä ja Ukrainaa puhuvat. Suomessa ne oleskelevat eri aikaa. Enemmistö on vasta tullut Suomeen ja kuten te näette varmasti sitten yli puolet on oleskelleet Suomessa maksimissa 3 vuotta, mutta noin 1/4 on ollut Suomessa suht pitkään ja ne ovat juuri se ryhmä, johon ehkä pitäisi kiinnittää erityisesti huomiota. Meillä on ollut sellaiset naiset, jotka on olleet Suomessa hyvin yli 10 vuotta ja maksimissa jopa 7 vuotta. Ja he silti tarvitsevat tietoa Suomen elämästä, tarvitsevat kielen oppimista ja heillä oli vaikeuksia pääsemään elämässä eteenpäin. Koulutuksesta ne ovat myöskin erilaisia. Enemmistö on korkeasti koulutettu. On myöskin sellaiset, joilla ei ollut koskaan mikään koulutusta omasta maasta. Ja myöskin sellaiset, joilla on ollut vasta peruskoulutus omassa maassa. Ja peruskoulutus tässä vaiheessa voi olla vasta 3 tai 5 luokkaa koulutusta. Eli kaikki, mitä tässä slaidissa on, ne viitavat siihen, että ryhmä on erittäin heterogeeninen. Ja toiminnan järjestäminen ei ole mikään helppo homma. Mitä siis siinä on huomioitava? Ensisijaisesti on kohderyhmäläisten tavoitettavuus. Eli jos halutaan järjestää ryhmätoiminta meidän kohderyhmäläisille, järjestäjille pitäisi olla toimiva verkosto ja erityisesti sellainen verkosto, jossa on ihmiset, jotka kuuluvat eri maahanmuuttajaryhmiin.
Sitten itse asiassa viestintä pitäisi olla selkeä ja yksinkertaista. Ja mä voin sanoa, että hankkeessa me aina tehdään jokaisesta viestintäesitteestä 2 vaihtoehtoa. Toinen yhteistyökumppaneille, jossa me selitetään vähän niin kuin enemmän, mitä tehdään, milloin ja millä tavalla. Ja sitten selkeämpi ja sitten semmoinen niin kuin, visuaalisesti myöskin selkeämpi versio maahanmuuttaneille. Kuten olen jo sanonut, ryhmä on erittäin heterogeeninen ja tästä tulee varmasti tarve alkukartoitukseen ja osaamisen tunnistamiseen. Ja myöskin pitäisi sanoa, että pitäisi olla erittäin joustavaa toiminnassa. Mä oon ylpeä meidän hankkeen suomen kielen opettajan niin kuin joustavuudesta ja kärsivällisyydestä. Hän on mahtava siinä vaiheessa, kun jos toimintaan osallistuu esimerkiksi meidän nykyryhmässä on 12 aktiivista osallistujaa ja paikalla joka kerta on vähintään 6 lasta. Arvaa, miten niin kuin ihan helvetti juttu tulee olemaan siinä, kuin se toiminta on. Mutta jokaisella on oma myöskin tarve ja tavoite ja motivaatio olemaan paikalla. Ehkä kielen opetus on just se pihvi, joka saada kaikki liikkeelle, mutta kuitenkin pitäisi miettiä myöskin ohjausta. Ohjausta pidetään henkilökohtaisesti ehdottomasti. Osallisuus on meidän kipupiste, koska lastenperhe ja kaikki, mikä tapahtuu kaupungilla, vaikuttaa siihen, montako henkilöä on paikan päällä. Me elettiin esimerkiksi 2 bussilakkoa, kun ihmiset eivät tule, hirveän lumisadetta, jotain tapahtumia lapsille ja niin poispäin. Sitten on huomioitava, että ryhmässä ei ole pelkästään suomen kielen opetuksen tarve, mutta myöskin tiedon tarve. Ja ne kaikki työpajat, jotka pidetään, niiden pitäisi olla käytäntölähtöisiä. Eli ihmiset arvoistavat niin kuin, erityisesti sellaista tietoa, joka kertoo, miten toimitaan, miten sanotaan, mitä kirjoitetaan. Esimerkkinä voisi olla semmoiset niin kuin työpajat lasten koulutuksesta, kunnes me sanasta sanaan tehdään semmoiset lyhyt viestit kouluun, että lapsi on sairas tai semmoinen niin kuin kutsu leikimään paikalle. Sitten kun puhutaan terveydestä ja terveydenhuollon järjestelmistä, me soitellaan ajanvaraukseen ja kuunnellaan yhdessä ja tarkistetaan sanasta sanaan, mitä siinä puhutaan, mitä pitäisi painaa, minkälaisia numeroita tulee ja miten toimitaan. Ja tästä meille tulee myöskin kaikista niin kuin parhaita kommentteja ja palautetta. Meidän toimintamalli tulee olla valmiina tämän vuoden loppuun tai korkeintaan ensi vuoden alkuun. Ja mä olen ylpeä sanoa, että me pidetään sitä infoa tai me jaetaan infoa kaikille tästä, kun me olemme valmiina. Kiitos. Kiitos Maria esityksestä ja nyt siirrymme Espooseen ja siellä on Susanna Okkari ja hänen seuranaan myös Espoon kaupungilta Satu Venhola. Olkaa hyvät. Kiitos. Kiitos Ritva. Ole hyvä Satu.
Joo, eli tervetuloa munkin puolesta tähän webinaariin. Mä oon tosiaan Satu Venhola ja mä työskentelen palvelupäällikkönä Espoon kaupungilla maahanmuuttajien neuvonta- ja ohjauspalveluissa. Eli meillä on keskitetty Espoossa nämä alkuvaiheen kotoutumispalvelut työvoiman ulkopuolella oleville ja sitten yleinen ohjaus ja neuvonta kaikille maahanmuuttajataustaisille espoolaisille. Joo, ja hei mun puolesta, mä olen Susanna Okkeri ja projektipäällikkönä Omniassa, eli me ollaan tehty tätä ryhmähanketta Satun ja Satun tiimin kanssa sekä sitten muiden toimijoiden kanssa tässä yhdessä. Yes, mutta Espoo on tosiaan siis tällä hetkellä Suomen nopeimmin kasvava kaupunki ja meillä on 25% väestöstä vieraskielisiä, eli tässä on käytännössä kaikki maahanmuuttaneet plus sitten esimerkiksi lapset, joiden äidinkieli ei ole suomi, ruotsi tai saame. Eli ollaan ehkä vähän eri mittakaavassa kuin vaikka Oulussa tai muualla. Me jossain vaiheessa laskin, että jos meidän 80 000 maahanmuuttajataustasta perustaisi kaupungin, niin se olisi noin Suomen 11 suurin, eli puhutaan aika isosta määrästä ihmisiä. Meillä Espoo-tarina, eli meidän kaupungin strategia tähtää siihen, että me ollaan Suomen paras kotouttaja, ja erityisesti maahanmuuttajataustaisten naisten työllisyysaste kohoaisi sekä sitten lasten väliset oppimiserot kaventuisi, koska ne on tällä hetkellä niissä näkyy eroja ja tämä hanke osaltaan sitten tavoittelee molempia näitä kohtia. Ja tässä on lyhyesti kuvattu meidän toimintamalli, eli meidän hankkeessa on tavoiteltu tämän toimintamallin kehittämistä ja me ollaan reilusti yli puolen välin tässä hankkeessa ja oikein hyvällä mallilla myös toimintamallin kanssa. Meillä on siis 3 toimijaa, jotka tätä mallia yhdessä kehittää ja toteuttaa myös tulevaisuudessa hankkeen jälkeen, eli tosissaan tämä Satun tiimi, Koto Espoo, eli Espoon kaupungin maahanmuuttajien neuvonta- ja ohjauspalvelut. Sitten me Omniassa meillä on oma osuutemme tästä palvelun järjestämisestä ja sitten Espoon kaupungin avoin varhaiskasvatus on myös mukana tässä toimijaringissä. Ja meidän toimintamalli toki on vielä kehitteillä, mutta ainakin tällaiset teemat sieltä löytyy, mitkä on ollut meille tärkeitä näissä rakenteissa. Toimijoiden roolit täytyy aika selkeästi määritellä. Me tehdään kaikki vähän eri näkökulmasta tätä työtä, niin meillä on ollut tosi tärkeää se yhteen hitsautuminen, että me ollaan löydetty se oma tapamme tehdä yhteistyötä ja saatu niin kuin ymmärretty se toistemme näkökulmat tähän työhön. Me ollaan tosi paljon linjattu yhdessä asioita, eli meillä on erilaisia tavallaan muutostilanteita tai kehittämistarpeita, jolloin me istutaan alas ja mietitään yhdessä niihin ratkaisuja. Tämä yhteistyö on tässä ollut tosi keskeistä. Tähän liittyy myös tiedonkulun rakenteet, tämä on ihan hirveän keskeinen asia ja tosi vaikea asia myös välillä toteuttaa. Eli tavallaan pyritään siihen, että kun päätöksiä tehdään, vaikka niitä joskus tehdään hetkessä, niin niistä nopeasti myös informoidaan muita. Ja ehkä tiedonkulku tällä hetkellä parhaiten liikkuu meillä noissa kokousrakenteissa. Meillä on tällä hetkellä sellainen rakenne, että meillä on asiakastyötä tekevät tapaa useammin, eli se tarkoittaa siis varhaiskasvatusta, Koto Espoon koordinaattoreita ja sitten meillä Omniassa uraohjaajaa ja opettajaa, niin kaikki, jotka on asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin tapaa ja niin kuin keskittyy niihin arjen kysymyksiin. Sitten kun tarvitaan päälliköitä ikään kuin linjaamaan jotain asioita, niin päälliköt tapaa kuukausittain. Me ollaan haluttu yhdistää myös näitä kokousrakenteita ensi syksystä eteenpäin. Aikataulusyistä se on ollut vähän haastavaa, mutta sitä kannattaa myös tavoitella. Ja sitten meillä on kehittämispäiviä 4 kertaa vuodessa sen takia, että me ollaan kaikki yhdessä ja keskustellaan näistä meidän keskeisistä asioista. Ja toi seuraava asia, eli tarpeeksi live-kohtaamiset, siinä oikeasti säilyy semmoinen yhteys myös yksittäisten työntekijöiden kanssa ihan tosi keskeistä tässä onnistumisessa. Sitten me seurataan tyytyväisyyttä aktiivisesti, meillä on asiakaskyselyitä, meillä on työntekijäkyselyitä, kokouksissa keskustellaan aiheesta, samoin kehittämispäivissä pyydetään palautetta ja sitten totta kai informaalikanavat siihen päälle, eli mitä siinä arjessa tulee esiin. Ja sitten yhteinen ja yhdessä suunniteltu asiakasseuranta on minusta ollut tosi olennainen. Jokainen toimija voi ja osan jopa täytyy seurata sitä asiakastyytyväisyyttä myös omilla keinoilla, mutta tämä meidän yhteinen asiakaskysely ja asiakasseuranta on minusta aika olennainen osa myös. Ja sitten me reagoidaan ongelmiin nopeasti, eli me ei anneta niitä jäädä sinne hautumaan, vaan me pyritään myös ratkaisemaan nopeasti niitä arjen tilanteita. Ja jos jotain ihmetyttää tuo kuva tuossa vieressä, että siinä onkin 3 toimijan sijaan 4 asiaa, niin tämä on se, miten me ollaan markkinoitu tätä asiakkaille. Eli tosissaan nämä palvelut meidän koko toimintamalli kattaa sekä valtavasti ohjaus ja muuta työtä siihen päälle.
Lyhyesti Omniasta. Me ollaan yksittäisistä toimijoista ja me tehdään omaa toimintaamme kotivanhemmalle. Ja meillä on sekä äitejä että isiä ollut palvelussa, mutta toki painotus on äideissä tässä toiminnassa. Noin 100 asiakasta, 2 on ollut miehiä tähän mennessä. Me tehdään sitä sen takia, että tulijat oppivat suomen kieltä, että he saavat vertaistukea kotoutumiseen ja että meillä on myös tämä työelämäosuus tässä Omnian palvelussa sisällytettynä yhtä lailla Koto Espoon kanssa, niin että meidän osuudessa on tarkoitus miettiä sitä, että se työelämään siirtyminen on tavoitteellista. Eli asiakas miettii niitä omia tavoitteitaan sinne työelämään kohti. Ja miten me se tehdään? No, meillä on suomen kielen kursseja eri taitotasoille nykyään, koska Espoon kaupunki on laajentanut tätä palveluvalikoimaa. Sitten meillä on kursseilla on paljon kotoutumista tukevaa sisältöä, ja totta kai tiedollista sisältöä, mutta myös suomalaisen kulttuuriin ja tapoihin liittyviä asioita ja alueellisia toimijoita esitellään myös paljon, eli järjestöt ja muut pääsee vierailemaan siellä ja kertoo toiminnastaan. Sitten tämä työelämäosallisuus on meillä siis uraohjausta. Meillä on uraohjaaja tiimissä ja he justiin asettaa näitä uratavoitteita ja tekee urasuunnitelman asiakkaan kanssa. Ja sitten on myös tämä kielen kehittymisen seuranta ja jatkopolutus. Eli olennaista on se, että pääsee myös eteenpäin sitten, kun meidän vaikka alkeiskurssilta valmistuu, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin siinä ollaan myös mukana. Yes. No sitten vielä näistä kaupungin toimijoista. Eli tosiaan Koto Espoo järjestää siis näitä lakisääteisiä alkuvaiheen kotoutumispalveluita työvoiman ulkopuolella oleville kotoutujille. Käytännössä me tarjotaan siis koko perheelle apua ja tukea, ja meillä on tavoitteena nimenomaan se kokonaisvaltainen koko perheen tukeminen. Lähinnä sen takia, että me ollaan esimerkiksi huomattu, että meillä äidit, jotka tulee kursseille, niin tulee paljon todennäköisemmin silloin, jos heidän puolisot vaikka antaa kyydin tai jotain vastaavaa, huomioi sen vaikka kodin niin sanotuissa metatöissä sen kurssin ajan, että se kurssi vie aikaa ja resurssia, eli sen äidin ei tarvitse esimerkiksi olla kokonaisvaltaisesti vastuussa lapsista ja kodista silloin, kun hän on siellä meidän kurssilla, niin sen aikaa. Ja ylipäätänsä se, että me tunnistettaisiin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa erilaisia perheen muita tukea tarvittavia palveluita ja niitä tarpeita, koska sitten mitä nopeammin ihmiset saapuu ja tukea, niin sitä yleensä niin kuin helpompaa se myös koko perheelle on. Ja sitten tosiaan meillä on nämä lakisääteiset palvelut, eli palvelutarpeen arviointi, kotoutumissuunnitelma, sitten palveluohjaus ja neuvonta, ja sitten ylipäätänsä se, että meidän niin kuin, koko tässä palvelupaketissa tietyllä tapaa se työelämään suuntautuneisuus on se niin kuin ydinjuttu, eli kaikki mitä me tehdään, niin tähtää siihen, että meidän asiakkaat saisi sen käsityksen, että Suomessa on aika tavallista, että koko perheen aikuiset käyvät töissä ja sillä tavalla niin kuin, tekevät asioita sen oman kouluttautumisen ja työllistymisensä eteen sit aina sen meidän tuen avulla, mitä sitten meiltä milloinkin tarvitaan. Mutta ylipäätänsä se, että saavat tietoa ylipäätänsä siitä, että mitä kaikkea muuta Espoossa pääkaupunkiseudulla on sitten tarjolla perheille ja lapsille. No sitten avoin varhaiskasvatus. Meillä on tosiaan varhaiskasvatuksen kanssa ollut yhteistyötä tässä hankkeessa alusta saakka, ja tavoitteena nimenomaan se, että vanhempi osallistuu meidän suomen kielen kurssille, niin se olisi suhteellisen helppoa siitä näkökulmasta, että lapsen voi jättää siihen avoimen varhaiskasvatuksen kerhoon siksi aikaa, ja näin myös perheelle tulee varhaiskasvatus ja sen palvelut tutuksi, koska Espoossa on edelleen jonkun verran alhaisempi osallistumisaste vieraskielisten tai maahanmuuttajien lasten varhaiskasvatuksen osallistumisaste on jonkin verran heikompi kuin niin sanotun kantaväestön lasten, ja tämä näkyy esimerkiksi sitten 3. ja 5. kun tehdään ALLU-lukutaitotestejä, niin mikäli lapsi ei ole alle 5-vuotiaana vielä varhaiskasvatuksessa, niin hänellä todennäköisesti näkyy sitten alakoulujen lukutaitotesteissä matalampi tulos sen oppimisen suhteen tai lukutaidon suhteen, niin esimerkiksi tämä on meillä niin kuin iso syy, miksi me halutaan kaventaa niitä oppimiseroja sitten kouluikäisten espoolaisten lasten välillä. Ja ylipäätänsä se, että lapsella on subjektiivinen oikeus Suomessa varhaiskasvatukseen, niin myös tämä kerho sit painottaa tietyllä tapaa sitä, että se on sille lapselle myöskin niin kuin omaa toimintaa ja sellaista, mikä tehdään sen lapsen tarpeista ja niin kuin,
toiveista lähtöisin. Ja se, että siellä saa sitten suomen kieleen jo pientä tuntumaa sitten nämä pienet kerholaiset. Ja vielä muutama huomio tästä palvelun muotoilusta. Organisoinnin kannalta on tosi olennaista, että tässä kun Satu just esitteli näitä kaupungin toimijoita ja toisaalta Omnian, niin meillä kaikilla on erilainen asiakasnäkökulma tai voi olla erilainen näkökulma siihen asiakkuuteen ja kuka meidän pääasiakas oikein on tässä toiminnassa. Samoin kaikkia palveluita säätelee lait ja niiden soveltaminen, erityisesti viranomaispuolella, niin se on aika tarkkaan säänneltyä ja se on asettanut myös meille reunaehtoja sen palvelun organisoinnissa, että millä tavalla me voidaan sitä toteuttaa. Ja sitten tosi keskeistä on tämä yhteistyö, että kun sitä yhteistyötä päästään tekemään, niin se on mietitty se yhteistyön tekemisen tavat ja rakenteet. Eli päättäkää yhdessä, mistä sovitaan ja mitä voidaan sopia tapauskohtaisesti. Tämä on tosi haastava asia myös meille, että mistä saa kentällä päättää ja mihin tarvitaan päälliköitä linjaamaan. Mutta näitä keskusteluja täytyy käydä. Ja sitten että muutoksista pitää aina selkeästi ilmoittaa, eli siinä pitää olla sellainen rakenne myös sille tiedon jakamiselle hyvin mietittynä. No sitten toistan varmaan aikaisempia puhujia, eli kun asiakkaan kannalta katsotaan tätä palvelua, niin tosi tärkeää on laittaa se lapsen paras keskiöön. Meillä se on ollut ihan äärimmäisen tärkeää tämän palvelun muotoilun aikana, että me ollaan mietitty sitä, miten se lapsi voi ja miten lapsi sopeutuu siihen meidän kerhotoimintaan. Koska aikuisen täytyy kokea se meidän palvelu turvalliseksi, että he uskaltaa jättää lapsen kerhoon. Muussa tapauksessa aikuisen oppiminen ja työelämään siirtyminen vaan hidastuu. Ja sitten mä voisin tähän, mä lisään vielä tuon lapsen paras keskiö. Meillä on tosiaan niin kuin ehkä keskimäärin niitä 1-vuotiaita tosi paljon, jotka ei ole välttämättä ollut kenenkään muun hoidossa, edes välttämättä isänsä kanssa koskaan aikaisemmin, jolloin he on aika itkuisia siinä vaiheessa, kun se kuherruskuukausi sen niin kuin kerhon suhteen päättyy. Niin siinä vaiheessa, kun se itkuisuus alkaa, niin niillä vanhemmilla täytyy olla tosi luottavainen mieli meidän varhaiskasvatuksen henkilökuntaan, jotta he luottaa siihen, että se itkuisuus tulee hoidettua ja lapsi saa hoivaa ja syliä ja muuta sen aikaa, kun äiti on sitten siellä opiskelemassa tai toinen vanhempi. Jatka vaan, Susanna. Joo, just näin. Tämä on tosi se keskeinen löydös, mikä meillä on tässä niin kuin palvelusuunnittelussa ollut koko ajan mukana. Mutta tosissaan muistutuksena tuo naiserityisen toiminnan malli, eli vaikka tämä on kaikille avoin malli, niin naiserityinen toiminta on, tai tämä on muotoiltu naiserityisesti, eli naisten tarpeet erityisesti on otettu tässä huomioon. Ja se tarkoittaa sitä palvelun läheisyyttä, alueellisuutta, ajankohtaa, että se sopii siihen perhearkeen. Lastenhoito on meillä järjestetty nyt ammattilaisen ja avoimen varhaiskasvatuksen kautta, se voidaan toki järjestää muutenkin. Vertaistukea saa siihen omaan kotoutumiseen, hyvinvointia tuetaan, niin sitä pyritään myös lisäämään osana koton työtä. Puhutaan avoimesti naisen asemasta työelämässä ja tavallaan pohditaan niitä kulttuurisia asioita ja sitten myös puolisolta on saanut tukea tai yritetään varmistaa se, että puoliso myös tukee tässä prosessissa, niin kuin Satu sanoi. Viimeinen slaidi, joten hirveästi jäi jaarittelemaan, on yksi palaute, joka viime vuonna saatiin osallistujalta. Hän oli hyvin ujo prosessin alussa vielä, mutta selkeästi niin kuin rohkaistui ja selkeästi sai palvelusta aika paljon tukea itselleen. Ja kun palautetta kysyttiin, hän sanoi näin: olin kuin sokea, mutta nyt näen. Tässä meiltä kaikki. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Susanna ja Satu hyvästä esityksestä myös Espooseen. Tosiaan toi oli ihan mielenkiintoinen kommentti, mikä Satu tuossa alussa sanoi, että tosiaan teillä on tosi paljon niitä maahanmuuttajia. Eli se, mikä tässä niin kun on mielenkiintoista tässä kokonaisuudessa näiden 6 hankkeen osalta, on se, että ne toimii vähän erilaisissa, eri kokoisissa erilaisissa kaupungeissa, ottaa huomioon se maahanmuuton niin kun rakenteen ja historia ja näin poispäin. Että se vaikuttaa tietenkin siihen, että minkä tyyppistä toimintaa pystyy kehittämään.